No niin, täällä meillä on illan viides putoaja, Akseli Smitti. Mitkä sun fiilikset on tästä illasta? Lähtikö oikeita tyyppejä kotiin? Mä olisin toivonut, että katsojat olisi ehkä tehnyt jonkin toiseen suuntaan niitä ratkaisuja. Tämä on ihan äärimmäisen vaikeaa. Siis kaksintaisteluissa tapahtui jo niin kuin vääryksiä. Ja kaikki ne on niin sikakovia, että kyllähän siitä tapahtuu vääryksiä. Ei sille vaan voi mitään. Tämä oli ilmeisesti sulle tällainen ensimmäinen iso live-setti, mitä olet vetänyt. Onko ihan väärässä? No The Voice of Finland, joo. Että kyllä me tehtiin dansseja sitten noita Europe Music Awardsia, joilla ollaan tehty. Mutta niin kuin tämmöisellä live-setupilla, niin eikä näihin, ei näissä niinku ikinä semmoisia hetkiä, että tähän jotenkin niinku tottuisi. Ei ole semmoista. Mitkä nyt on fiilikset tämän jälkeen? Onko vielä täriset vai? Mulla on semmoinen, että mulla on ihan sellainen niinku luodin kestävä, että nyt kaikki käy. Tämä oli aika hajalla tai palasillaan tämä ohjelma niinku puolitoista tuntia ennen kuin live alkoi. Mutta sitten jotenkin me saatiin tätä pakettia ja laulajat veti ihan äärimmäisen hyviä. Jotenkin kaikki, ehkä toivottavasti huokuu myös sinne ulospäin. Et meillä on kyllä ihan, meillä on liiankin kiva tiimi ja hyvä meininki tässä hommassa. Joo, kyllä ainakin sain lähetyksen aikaan kavereilta tekstarei, että oli sairas setti. Mutta tästä lähdetään Turun yöhön ja katselemaan, minkälaisia emakkoja sieltä löytyy. Näin kauniisti sanottuna, näin me teemme. Näihin tunnelmiin. Mahtavaa.